Tänään on maanantai ja yleensä maanantaisin meillä ei ole mitään niin kuin suunnitelmaa, pakollisia juttuja, niin tänään meillä on esimerkiksi neuvola. Neuvola on kerran kuukaudessa yleensä. Se kai nyt vähän harvenee nyt tässä näiden lähikuukausien aikana. Mutta siis tänään on neuvola, sitten me nähdään mun kaveria tai serkkua. Eli Kaapon kummitätiä, niin tälle päivälle niin kuin yleensä ei ole mitään semmoista niin kuin suunnitelmaa. Et mennään vaan silleen, että mitä tekee mieli tehdä, ja yleensä jos viikonloppu on ollut vähän rankempi tai jotain, niin sit yleensä tää päivä niin kuin vaan ollaan ja hengaillaan kotona, mut nyt niin kuin sekoittaa toi neuvola tätä olemista. Jotenkin aina viikonlopun jälkeen on vaikea lähteä siihen arkeen periaatteessa silleen nopeatahtisesti, niin jotenkin aina vaatii sen yhden päivän, että tavallaan jaksaa sitten tehdä jotain. Tai jotenkin mulla on semmonen ihme ajattelutapa. Mut nyt lähti testiin sille uusi maito. Niin kuin sillähän pistin 90 milliä normimaitoa ja joku 10 milliä tuuti kakkosta, että nähdään miten se vaikuttaa. Nyt olisi aika tehdä marjakiisseliä. Mun on pitänyt tehdä kiisseliä jo varmaan 3 viikkoa. Mutta nyt me tehdään, me tehdään 2 desiä marjoja. Tai hedelmää tai jotain. Mä ajattelin laittaa mangoa ja päärynää. Tää näyttää niin hyvältä. Pakko maistaa. Onpas toi mango tommoista nesteistä. Koska tästä tulee vähän tämmöstä kunnon sosetta. Kattilaan 2 desiä kylmää vettä. Oh, vaater! Upsi. Kaksi. Perunajauhoa tulee 1 ruokalusikallinen. Noin. Se on kuumena kokonaan sekoittain. Jos käytät perunajauhoja, anna kiisselin pulpahtaa ja siirrä pois levyltä. Yksi desi. Mitenkä tää maistuu? Kaksi desiä nyt. Sosetta. No, mehän käytiin yllätys kirppareilla. Kirpputoreilla käytiin. Ihan tuon pinna. Ostin Kaapolle nyt tätä. Olisiko tota... Sille ei tullut vielä tänään mitään vaivoja siitä, joten... Let's see. Tää on bairakassi. Tota kyllä löytyy niinku päivisin. Mitä vittua? Mun arkirutiinin kuvaus on lähtenyt vähän huonosti. Nimittäin
Meillä olisi tänään aamulla ollut 9.30 aamujumppa Vantaan aikuisopistolla, mut mua ei jotenkaan enää motivoi se, tai niinku, että mä en enää jatka niinku seuraavalle kaudelle, koska siis oli kivaa, mut kun tää sää on tämmönen, niin mä en jaksa niinku jumman takia raahautua sinne. Niin tota, se nyt jää välistä, mutta suosittelen ihmeessä, että menkää, jos on semmonen, niin kuin, että on lapsi kotona ja haluaa treenata, niin sinne vaan. Siinä on nyt haku auki kevätkaudelle. Ja tota, joo, se olisi normisti kestänyt 9.30-10.30. Sitten oltaisiin tultu sieltä takas kotiin syömään ja nukkuu päikkäreitä. Ja sit siitä oltaisiin lähdetty 2 alkavaan vauvatreffeihin. Ne olisi ollut Ukkopekassa, Tikkurilassa, mutta sekin on tänään peruttu. Niin, mä lähden tänään Kaapon kanssa hakemaan. Oikeesti mikä on tarkastusta? Niin, mä lähden tänään Kaapon kanssa hakemaan Ilmalan asemalta tai Pasilasta vaunuihin semmosen suojan. Tarkattaisin semmosen tuulisuojan. Kun mä en ole sulla tietoinen, että semmosia tarvii, niin mä ajattelin, löysin torista sitten hyvää hintaa semmoinen. No niin, nyt läikkyy mamman kahvi. Kiitos. Joo, mennään nyt. Ja semmonen. Täällä on ollut vähän kiukkuinen aamun aloitus. Mä en tiedä, otettiin tuuti kakkonen käyttöön, niin en tiedä johtuuko siitä. Mut ollut vähän kiukkuista meininkiä ja eilen saatiin myös influenssarokotus. Niin. Aamupäikkerit ei ole lähtenyt ihan niinku pitäis. Kello on jo 10 ja yhtiäkään päikkerit ei ole nukuttu. Oh my god. Rattaat, Helsinki, auramattomat tiet. Ihan hukassa. Katsokaa tätä. Oh my god. Vihdoin on täällä. Paketista löytyy 2 kappaletta lautasia. Pehmuste. Mä arvostan, että ei ollut pelkkää mustaa. Pitää tämmönen täplällinen. Ja sit vielä smoothie-pusseja. Mitä mieltä oot? Hyvä. Nämä meidän uintiaamut on aina tämmösiä, on ihan hirveä kiire. Se on järkyttävä kiire, vaikka herää niinku silleen yli tuntia aikaisemmin, mutta silti ei vaan ehdi. Tää on niinku tämmönen juoksemista toiseen ja toiseen. Tänään on todella rankka päivä. Tänään lähdettiin liikenteeseen 7:30 aamulla. Palasin kotiin 5:30. Lojan kiitos, menin siis bussilla tänne uintiin. Lojan kiitos, Joni tuli hakemaan mut sieltä. Koska en olisi jaksanut tuntia tulla vielä bussilla, vasta 40 minuuttia.
Mä mietin, että olisi kiva tehdä se silleen, että jos... Kuka sä ikää? Tää et mamma voi tehdä sun kanssa näitä asioita. Eikä sillä, että sä makaat tuolla ihan lähtenä. Meillä on joka päivä sen aamuun joulukuussa kuuluu joulukalenterin avaus. Kaapo, Kaapo, tuppas tänne. Täällä olisi sun lelu. Siis mulla on semmonen, päähän sattuu, väsyttää olo. En mä tiedä. Mä veikkaan, että mun tyyny taas aiheuttaa mulle hartiajumia. Tai sit se on toi, kun pitää tehdä lumessa. Niin se voi olla syy siihen, missä mun hartiat on aivan jumissa, jonka takia mun päähän sattuu. Ja joo. Väsyttää, Kaapo heräs 3:00 ja sit se heräs 6:00. Ja sit se tuli mukaan sänkyyn ja mä saan jotenkin nukuttua 8:30. Mut niinku... Kyllä vähän väsyttää. Me piti tänään mennä mun kaverin, mammakaverin kanssa kirppistelemään. Tai sanottiin, että jutskaillaan siitä. Mutta näin näkymin näyttää siltä, että haluaisi olla vaan kotona ja rauhoittua. Ja hienosti! Wow! Siis tää mangoinen piltti on ehkä meidän lempparipiltti, mitä löytyy. Tätä me ainakin syödään tosi paljon. Onks meillä aamupala-aika? Ai. Niin siinä on oikee reikä kyllä, mut et sä siitä saa mitään. Meillä on ollut tänään todella laiska päivä. Ja vähän huonokin päivä. En tiedä, rupeeko toi maidon vaihto nyt vasta vaikuttamaan. Niin tolleen ihan kunnolla, koska tää on nyt toinen päivä, kun me ollaan vedetty tota maitoa. Tota uutta maitoa, Tuuti kakkosta. Niin tänään kiukku on ollut jotenkin semmoista, tulee ihan mieleen. Ne nuoret ajat, kun se vaan kiukutteli ja itki mahakipua. Niin kyllä on niinku... Oma jaksaminen on ollut tänään vähän koitoksella. Se on nukkunut tänään 1,5 tunnin edestä. Niin ei mitenkään ihan hirveästi. Sitä sit niinku näkee, että se väsyttää. Nyt vaan on se katsoa telkkaria tuolla, koska sitä se, niinku, siinä se on itkemättä. Ja viihtyy nyt tällä hetkellä. Niin. Saa nähdä, mitä tästä päivästä tulee, että lähdenkö hakemaan kohta uutta maitoa. Jotenkin ei tekisi mieli luovuttaa vielä. 4 päivän jälkeen, koska me ollaan niinku pikkuhiljaa pari päivää nyt vaihdettu tuohon maitoon, ja nyt me ollaan 2 päivää edetty putkeen pelkkää sitä maitoa. Niin ei haluaisi vielä luovuttaa, koska yleensä maitojen vaihdossa on 2 viikon se aikajuttu. Niin jos jaksaa vielä ensi viikon, mutta jos se menee todella huonoksi, niin sit mä kyllä menen hakemaan toista maitoa. Koska ei ole mitään järkeä pitää toiselle mahakipua yllä. Kuitenkin se maha toimii. Mä en oo saanut enää siivottua, mä en oo tehnyt mitään, mä oon istunut sohvalla ja puhunut äidin kanssa. Ja pakannut lahjat. Lähdettiin hakee Kaapolle untuvapussia. Löysin semmosen meidän läheltä. Ja hyvään hintaan, niin tultiin hakemaan se. Kiityy, Market. This is the reason why we came here. Olisiko tässä yksi? Kyllä. Truffle. Tässä on. Onko mä ollut näitä?
kirppis löytää. Kaikki on kyllä jonkin kirppareita. Meille tuli eilen taloyhtiössä ilmoitus, että pitää varautua sähkökatkokseen. Ja mä olin ihan kyllä, että ne sähkökatkokset ei tuu meille kotiin, vaan ne käy niinku vaan kaupoissa. Mut ei ilmeisesti. Saa nähdä, mitä tästäkin tulee. Mä ajattelin aloittaa meidän aamun tänään eri lailla. Nimittäin eilen me syötiin ekaa kertaa ikinä aamupalaa yhdessä. Niinku iltapalaa. Niin Kaapo söi todella hienosti. Ja mä ajattelin kokeilla tehdä itsellenikin ruuan ja sit syödä Kaapon kanssa samaan aikaan. Tehdä siitä semmoisen yhteisen hetki. Ja nyt on tullut siihen päätökseen, että me haetaan vanhaa maitoa kaupalle takaisin. Se ihan selvästikin huutaa semmoista kipuitkua, kun se herää. Ja ei se osta ottaa tuttia. Mikään muu ei auta se, kun se tulee syliin ja nostaa ylös. Tolleen, kun se on normisti, niin sit se on ihan normaali. Mä niinku... Aina vaikeeta Kaapu, et se kertoo mamma, et sattuuko se vai ei se sattuu. Tää on ollut kyllä huonoin. Tää on ollut kyllä huonoin viikko kuvata teille meidän rutiineja, koska meidän menot tänäänkin peruuntui. Niin mitä tää on? Välillä ne jutut peruuntuu, välillä viikossa ei tapahdu välttis yhtään mitään. Välillä tapahtuu tosi paljon. Mikä on vähän tämmöstä niinku viikko kautta päivä kerrallaan. Ja sitten tehdään kaupunkaa jotain muuta. Nähdään niinku kaveria tai mitään. Ei oo semmoista vakituista rytmiä oikeestaan. Mut yleensä ollaan tehty aika paljon. Tai silleen. Niinku että. Tämmönen viikko meillä on nyt tänään. Tällä viikolla ollut. Voin sanoa, että ei silleen haittaa, koska siis kun väsyttää niin paljon, niin sit saa niinku olla kotona ja rentoutua ja olla vaan ilman mitään kiirettä mihinkään. Niin se on kyllä ihan kiva, mutta niinku saattaa päivät käydä vähän pitkäksi, kun on koko ajan kotona. Et se on. No, onks nami puuraa? Kato, mammalla on oma täällä. Se ei kyllä näin nami, mitä tää sun puuraa. Siis kattokaa mikä sää. Oh my god. Mä ensin, että mä olisin lähtenyt lenkille. Mut sit mä vielä jaksa. Kyllä mä jään sittenkin aika lähteä lenkille, koska hän ei nyt nukaha. Hän itkee ihan selvästi mahakipua. Se ei ole nyt toiminut kahteen päivään. Päin niin tänään eikä eilen. Muuta kuin ihan vähän. Päätin, että lähdetään käymään tuossa meidän isossa kaupassa, koska mistään lähikaupasta ei saa sitä meidän korviketta. Toivon, että mulle ei tule hirveän kuuma, kun mä kumminkin kävelen. Voin sanoa, että hoitaksi oli ehkä vähän liikaa. On vähän kuuma. Mutta se on niin kuuma kuin kylmä. Mä oon oikeesti niinku vihanen itselleni. Eks mä lähdin kokeilemaan tätä tuutikakkosta. Koska tää aiheuttaa nyt hirveätä stressiä. Toisella on vatsa jumissa. Mun yöunet kärsii. Ja niinku... Joka viikko on ollut vähän semmoista niinku kiututtelua. Täällä nyt lämmitän Kaapolle ruokaa. Käytiin lenkillä.
Oli hyvä lenkki. Todella hyvä lenkki. Teki hyvää. Ja siellä oli vihdoin tiet aurattu silleen hyvin. Niin meni kyllä tosi kivasti. Ja joo. Kaapo nukku hyvin. Nyt on korviketta. Toivottavasti maha rupeaa toimimaan, se olisi ihan kiva. Mä käytin eilen ostamassa joulusuklaita. Ja ihana vähän silleen saada niinku nautiskella tämmösiä pikku arjen iloja. Siis voitteko kuvitella nää mun saippua ja hoitoaine tarkennus, missä olet taas. Ne oli täällä pesukoneessa niiden pyyhkeiden välissä. Ja näissä kaikissa on varmaan sitä pesuainetta, koska vähän tuoksuu, mut ei kai siitä niin haittaa. Tadaa. Kaapo nukkuu ihan hyvät päikkerit. Mutta ruoka valmiina. Ruoka tulossa. Mä ajattelin, että koko perhe taas syö yhdessä. Mä veikkaan, että Kaapon kärsivällisyys ei kyllä kestä siihen asti. Niin aletaan pian syömään Kaapeli. Mä vaan pelottaa toisen jälki tosi. Voisi olla vähän pipi sinne. No sitä pitää kai hieroa kaikkea. Mhm. Ai vitsi, mä oisin mieltä mun kulmakarvat vaaleiksi. Tuu kattomaan. Mikä te on? Onko te kamela? Syöpö! Nyt on tukka värjätty taas valemmaksi. Vähän jäi sinistä raitaan tehtyä. Tukasta tuli aika vaalee. Vähän tämmönen kellertävä, mut mua ei jotenkaan haittaa se, että se on tämmönen kellertävä. Mä tekin tykkään siitä. En tiedä mikä mua vaivaa. Joo, nyt on lauantai. Ja mä ajattelin, että kuvataan vaan meidän ihan niinku viikko, eikä viikon loppuun. Niin. Me nähdään ensi videossa, toivottavasti pidit. Moi moi!